mäkin ruvesin oikein ajamaan ja ruvettiin suksia voitelemaan, niin täytyy sanoa, että jonkun verran pärjättiin siihen aikaan, kun meillä oli vähän niin kuin naapurissa suksenvoitelija, niin sillä suksella pärjättiin, vaikka oli vähän huonompi poro. Se meni niin se homma. Mutta niistä on hyviä muistoja, mitä tällä Panomalla on kuljettu. Ja on joskus ollut semmoisiakin muistoja, että kerrankin ei tuohon pystyneet rattaan, niin yöaikana teki tuohon kankaalle. Se oli melko pitkä rata. Ajettiin ja minä olin toinen sitten siinä. Minäkin voitin siinä silloin. Sitä oli sitä tavarapalkintoa siihen aikaan, enempi kuin rahapalkintoa. Ja voit kertoa noista, kun nykyäänhän ajetaan noilla häkkeistä, mutta kerropa varsin millä tavalla niissä ensimmäisissä polokisoissa, kun pantiin ryhmät lähtöön, niin mitenkä se tapahtui? Niin, no sehän oli, silloinhan pantiin käsin lähölle ja se oli semmoista hommaa, että niin kuka se sai pikkusen etuajassa panneeseen, niin se aina vähän pärjäsi ennen kuin tuli nämä häkit. Niin. Minäkin joudun tuolla Rovaniemessä kerrankin niin panneen Jarmolle, kun minä Jarmolle saattaa olla velipoikaa kaverina panneen, niin saattaa ei siitä ole, vaan rukeapa sinä panneen. Oli kiva sen poron, niin me nakattiin, niin kyllä se ensimmäisessä kaarteessa keulassa oli. Mutta loppujen lopuksi jäi neljänneksi sitten siinä tuolta kelloon. Sen verran voi sanoa, että noita häkkejä silloin korvasi raavaat miehet, että silloin ei ne, jotka poroja lähettivät, niin siinä ei ihan heikolla harteilla pärjännyt. Joo, mulla vielä täytyy sen verran sanoa, että mä kerran olin siellä Sämpyn valtakunnassa. Sämpyllä oli oma kilpailu siellä Palojärvellä ja oli semmoinen kuusikko ja siinä oli aika ahasta se lähtöhomma ja ne oli onneksi tällä vasemmalla puolella, sisäpuolella. Niin minä sanoin kaverille, joka oli toisella puolella, että minä hyppään siihen hankeen ja lähtö tuli ja minä lennin sinne kylelle ja porot lähti ja se minun poro sai hyvän lähön ja sitten oli tuo Seikku, oli se poron nimi, se oli niin se rupesi se kuski tällä heiluu, se joku 50 metriä heiluko päitynyt ja lenti päälle ja se poro karkasi. Minun poro sai siinä kaverit, niin se voitti sitten, niin se nämä vei ne kuusikkoon, oli iso kuusikko, meni laittaa kiinni, niin se kuski äiti tuli sitten. Se moitiskeli minua vähän hyvänlaisesti, niin minä että tyttö tuli ja itki ja sanoi, että ei se ole tämän vikaan, eihän sillä kaatunut. Se sitten viikon päästä tuli ja Portimolle mentiin niin pyytelee anteeksi, että hän haukkuu väärän ihmisen. Niin minä että ei tässä ole käynyt mitenkään. Minä vielä talutin se Seikun sitten, kun niin ympäri sen ratan, että kyllä mä tältä osin. No niin, ja Hannu on myös täällä ollut monet kerrat kuskina ja nyt tiedämme, että hänen poikansa urakoivi täällä monta monitusta lähtöä tänä päivänä. Mutta kerropas Hannu, sinä semmoiset mielinpainuvimmat muistikuvat, kun täällähän on aika haasteellisissa olosuhteissa ajettu, niin minkälaisia muistikuvia sulla täältä niistä haasteellisista ajoista täällä Padumalla on? Se oli varmaan, että olisiko 94 vuonna, niin tuossa oli aika paljon vettä tuossa raalla ja kilpailut ajettiin kyllä läpi ja täällä oli hyvää palvelua. Tuossa oli vähän matkan päässä oli saunan lämmitetty, että sinne päästiin heti lämmittelyyn, että kukaan tullut keuhkotautiin esiin. Joo, ja Hannu on varmaan monet kisat arvelet, mitä olet kuskina ollut täällä niin Panomalla, niin voi olla. Eskolla varmasti on parikymmentä kisaa talvea jäljellä ja mitä arvelet itsestäsi, kuinka nuorella sinä täällä ensimmäistä kertaa olit kuskina? Joko 809 tai 900, jomminkummin. Kauan. Miltä se tuntuu mennä 60 poron perässä vähän päällekin, kun sinä tiedät, että sinä olet ajanut kuninkuusajoissa ja en tiedä kuinkahan monta lähtöä sulla takana on, niin miltä se tuntuu silloin, kun sitä mennään oikein mahdottomalla vauhdilla hyvällä ajokkaalla? No sitä tietenkin jo aikaa, mutta sehän tuntuu tosi mukavaa. Eihän se silloin se vauhtitunut missään, että siinä on muut asiat mielessä siinä. Entä keskittyä siihen
että se pelottaa. Se on enemmän nautintoa. No niin, kiitoksia. Onko vielä Eskolle jotakin terveisiä tuleville kuskipoloville ja minkälaisia muistikuvia on? Niin kerrohan vielä, mitä tälle väelle haluaisit kertoa. Joo, eikä tässä muuta, että se on taas niinku tämä pitkä kilpailuura aikana on aina ennenkin tänne alamäkkeen menty, kun on loppunut ajokkaita. Nyt on taas se vaihe, mutta minä vielä kokeilen, jos täältä nousisi, jos elipäiviä on. Joo, Eskolla on täällä ollut ajokkaita hyvin monissa kilpailuissa, mutta nyt on sillä tavalla, että Esko on tuonut tänne hyviä valjaita ja nyt on näille mahdollisille tämän päivän voittajaporulla saattiin vaikka Eskon valjalla ajaa. Kiitoksia Eskolle ja Hannulle. Nämä oli mukavia hetkiä olla teidän kanssanne tästä takavuosikymmenistä poristelemassa. Ja nyt siirrytään tähän päivään ja varmaan sillä pian käynnistyy tämän sprintin loppukisa. Ja